Дедушка жил. Mä eikään päästä noin pihalle. On se siin. Joo. Tai niin siellä on varmaan jotain kaamaakin. On se joku kännykkä tässä. Onko se on sisään? Onko vitsi keksinyt tän? Onko? Joo, mutta missä se on mennä sisään? Onko se niinku alhaalla vai ylhä? Joo, tästä. Tää on kyllä tyhmää, kun tässä ei mene mitenkään näitä tyyppien läpi. Se on joku realismi. Jotku tuli kai siinä intro tehtävässä mennyt trollaan, että mä olin mennyt siihen heti oveen eteen, niin kuin en päässyt sinne vittu sisään. Sillä oli 20 tyyppiä siinä vittu oveen edessä. Sitten se pyyteli ihmisiltä, että sala sanoi, että ne pääsee sinne sisään. Mitä vittu? Jep. Mimmosia sala sanoja? Ihan vaan password. En mä tiedä. Niin. Lahtiselle kävi silleen, että sillä oli 3 äijää edessä ja se ei päässyt. Kato, kun se vielä trappisi avulla. Eikö Ubisoft on vieläkään oppinut tota, että vois tehdä sen... sitä Assassin's Creedistä ottaa vaan sen semmoseen pushiin. Ei tästä ihan vaan sellainen, että se työntää se paikalla olevaa. Shit, what's this? I'm one of the good guys. I see better. Hey, kill them all! Ketäs tää? Mikko! Vähän myöhässä. Mikko! Vahva! Tuliks se Ari tänne? Tuli Ari. Tuliks Siimo? Hirveesti tuli partiita. Siimo ei mahtu. Kella se täijä, kun ampuu vittu kahdella sniperilla. Ei vittu ollenkaan, me vaan tippuu. Vittu näitä pommeja, joten ei vittu oo tottunut, että täällä on näitä vitu. Miksei Niko puhu mitään, eikä Ari? Moi. Moi. Täijä. Joo, no, jees. Pikku hiljaa. Täältähän saa jotain... miten nyt merijalkaväen sotilaan pukuja ja kaikkea tämmöistä. Klassisia. Jenkeille. Häh? Jenkeille. Kuulostaa pieneltä piilomainolta. Hiino. Piilomainonta on jenkiäks meijalta. 5 euroa maksaa. Chinese. Aa, niin ne. Hei, nyt vittu kannattaa ostaa, vittu niistä budjetaista käytä. Niin, kun ne on kumminkin ihan vittu kauhean näköisiä lihasta. Ihan saatana kallis hinta, vittu. Se olisi joku 2 euroa, niin sitten ehkä just jos niin. Voisi harkita. GTF reinforcements requested. That's right, bitch. Defend the checkpoint. Hei. Ei vittu tollaan. Pitää saada sulle kassit suuhun. Mä saat saanut hiiriä tosta. Mä tiiä. Vittu kun ei ketään saatana pelaa näit vitun tehtäviä. Missä tehtävässä oli? Me voidaan tulla pelaa. Hudson Refugee Camp. Mennään pois tosta. Matchmake, niin kyllähän sit saat sinne. Siis mä yritän, mut sitten kun nää vitun hintit kuolee, niin ne lähtee menee. Ottakaa, mitä jos mä lähden tästä pois tästä portista? Ei se vaikuta. Kyllä se löytää vittu. Leap through. Kyllä kyllä. Ympi. Täälläkin ei ole omaa vittu. Nyt tulee se joku pelaa, vai mitä vittu? Toi pahki pelaa. Ketä sä annat pelaa?
joku sanoi, että tulee tähän? Oli se sumu. Mikko! Mitä? Tuu se pelaa. Ei ne saatana mitään. Tulee aikaa tähän harteen. Mennäänkö me? Mä verran tähän tehtävän. Mä varmaan menen nukkuu siihen. Ai jää. Pitää varmaan... Tulee kun ryhmä kasassa siellä. This group only acts at its range. This group only accepts friends. Kolme kertaa lähti henkiin. Joo. Omega Rankin suppressor ja blueprint. Echo available for playback nearby. Okay. Kuka ei tullut? Mä laitan open group. Missä se vaatero sulle on? Tulla, mutta me ollaan kohta. Me ollaan 17 levusia. Saattaa olla vähän haastavia, jos jotain. Onks tässä joku, minkä pitää vittu kerää, kun tää on niinku pois mitenkään? Mikä pitää? Missä? Mitä sä teet? Ei, tässä oli joku eko. Sitten. Että sillä on se ekoissa väliä, että niissä pitää kerää jotain, niin... Pitää aina tietää, että onks siellä jotain. Intercepting radio transmission. Stand by. Tässäkin tota vitun water supply tehtävä. No nyt se näyttää, että nyt pitää mennä. Mitä sen muiston tehdä siitä? Joo. Mä vähän kaapitun. Vedetäänkö toi sinne, niin ei. Vai mitä sä meinasit? 16-18. Pidysty tää sähkö maas. Täällä onks toi? Nyt toi kellar. Joo, sitten toi. No missä on? Oho, mä nyt. Mitä? En tuoda. Ari. Ari. Se nukkuu. Ei nuku, kun sä ehkä nuivottel. Kuoli saatana. Niin näkyy tuo Divisionin mapissa. Ei Ari, onks Ari ostanut Divis... Ari. Onks sä ostanut Division? Warning. Water pressure at critical levels. Miten nyt? Taas on sitä. Etsä oo ostanut Division. Oota. Oota. Kattokaa Trofeist. Ari, me puhuttiin tästä. Ari, mitä vittua nyt? Sä kusetat näin. Miks sä kusetat näin? Nikon takia kuset. Warning. Water pressure at critical levels. Haluaisin se vihaa tätä peliä. Warning. Hostile forces approaching. Tämä Arille jauhot suuhun. Ota vähän hopeita tuolla liiderillä. Kaasit ja kaivaa laittaa toi pumppu tuolta. Ei vittu, äkkiä toi pumppu tuolta. Kuka tänne meitsemaa?
kaupunki tulla autoa pitkin. Hän jäi vähän jälkeen. Tätä on joka muu. Ei vittu. Water supply failed. No, sitä nyt vittu kuten taas läpi. Mut se ois vielä ehkä revattuu. No ei nyt enää. No mitäs nyt kun toi meni paskaks toi tehty? Voiks tässä vetää mitenkään uusiks? Vittu tää aukki on kyllä kova. This side of the dark zone. Look at this selection. Alert, an agent has left your team. Ehkä jopa 19. Se tulis sillä vilisti hieno pompa. It's all good. See you around. Jos distrikti on muuten 17 yhä 18. Tää on nyt teo 16-18 on tää. Joo, me mennään sinne sitten tuolle. Seifa, sinne tuolle. Joo. Siis se Ari nyt kusetti meitä pahemmin kertaa. Ari, miltä sus nyt tuntuu? Ari, haluatko selittää, että... Laitan sulle kuva. Vittu vihreä pistooli, mikä on parempi kuin vittu sininen. Whatever you're looking for, I got it. So, if you see anybody in fatigues and Ninja Turtle gear, you let me know. We got a fire in the line. Mä en tiedä, jos tulee joku sininen, niin skrappaat sitten. Mä sitä ei kautta. Täh? Sä oot vieläkin online. Sä pelaat tätä. Vittu, toi nyt kuli ihan selvästi. Ja vittu nauro samalla kun... Oma yritys oli vittu. Tää on ujari aina. Ala vittu. I need more customers like you. Mä oon siitä lukkuu. Kuka se tähän heppas? Hei, mä lähden nytkin ainakin. Joo, huomiseen. Miten niin huomiseen? Mitä vittua? Mitä? Nee. Katso nyt, mennään vetää uusiksi. Tosi niin. Mä en vaan